eikö hei ja tervetuloa perjantaisen iltarovion pariin. Mulla on täällä vieraana Elias, tervetuloa. Ei ole sentään Tis Elias. Ei ole Tis Elias, kun Elias nyt tällä kertaa. Mutta haluatko, että me kutsumme sinua Tis Eliaksiksi? En mä välttämättä, se alkaa olla aika vanha juttu ja pikkuhiljaa. Niin. Kun mehän ollaan niinku työkavereita nykyään, se mut tunnetaan nimellä Elma. Elma tai Elsa. Joo, mies olisin Elmaa, se vähän niin kuvastaa sinua. No mitä kuuluu? No itse asiassa aika hyvää. Noniin. Onhan tossa niinku, nyt sit on aika tarkalleen 2 vuotta aikaa, kun tää kaikki hullu mylly oli kaikista niinku parhaimmillaan tai ehkä mun kohdalla pahimmillaan, niin siinä on ollut vähän toipumista, mutta nyt ollaan kyllä paljon paremmassa jamassa kuin silloin. Hyvä. Luojan kiitos. Joo, siellä jouduit aikamoisen riepottelun kohteeksi, mutta sinusta puhutaan edelleen. Joo, mä en tiedä, onko se hyvä vai huono asia. Niin. Mutta siellä hirveästi pohditaan, että vieläkö te olette Vilman kanssa yhdessä? Joo, me tehtiin Vilman kanssa tuossa, olisiko ollut ehkä vuosi sitten, en muista ihan tarkalleen, mutta tehtiin semmoinen niin kuin päätös. No sä tiedät vähän sama kuin pikkulasten kanssa. Mm. Että sä voit antaa niille niinku kivan lelun ja sitten ne aina vaan niinku rikkoo sen ja saa leikkiä sen kanssa, sit sä alat sen lelun pois. Niin, kyllä. Ja me mentiin temppareihin Vilman kanssa, me vähän annettiin meidän suhde leluksi ihmisille, että niinku leikkikää vaan. Niin. Mutta sitten ihmiset ei osannut oikein leikkiä sen kanssa, me vähän päätettiin, että niinku me vedetään se leikkikaluset kokonaan pois. Niin, spekuloikaa rauhassa, mutta me ei puhuta siitä. Okei. Okei, toi kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo, joo. Mutta siis niinku, sori, tämä on tämmöinen diplomaattinen ympäripyöreä vastaus, joka ei kerro juuta eikä jaata, mutta kyllä me ollaan tietoisia siitä. Meille lähetetään välillä, friendit lähettää just näitä screenshotteja jodelista ja mitä muuta vastaavaa, tietenkin spekuloista jatkuvasti. Mm. No mitä mieltä sinä olet? Sinusta on puhuttu aika siis niinku järkyttävän rumastikin siellä välillä. Niin on. Niin miten, tuntuuko se sinulla pahalta? Kyllä se tuntuu joo, mutta sitten taas toisaalta niin olen mä ennenkin tempparit aina jakanut mielipiteitä. Mm, mutta en ehkä niin kuin noin radikaalisti ja ehkä vähän eri tavalla. Et enemmän se, että ihmiset ei ehkä tykännyt siitä mun, jotkut ei tykännyt suorasukaisuudesta, mutta mähän pyrin sillä vaan oikeastaan tehokkuuteen, että en mä tarkoita pahaa jengille. Niin. Se ehkä, miten mä itselleni pyrin selittää sitä ihmisten niin kuin pahaa kommentointia, niin siis tosi onnistuneella tuotannolla, koska sitten tempparithan on Mimmeille suunnattu ohjelma pääasiassa. Aika usein jos kundeet juttuja, että ootko se Elias? Joo, ootko sä kattonut sen tyttöystävän kanssa temppareita? Niin. Joo, oon kattonut. Niin, että kaikki miehet joutuu aina tyttöystäviensä kautta tähän tilanteeseen, missä ne sitten katsoo tätä kyseistä formaattia. Mutta mä määrittelisin niin, että ne tiedätkö, pahat asiat, mitä ihmiset on kokenut niiden elämässä. Niin. Eli just semmoinen, niin kuin, ei hemmetti se Jari, se oli ihan hirveä jätkä. Joo. Se oli niin narsisti ja naisen hyväksikäyttävä mies. Tai niin kuin, tiedätkö, kaikilla on se niin kuin, vähintään se yksi kundi, joka on ihan hanurista. Joo. Niin. Mutta sitten se, että sun on vaikea kuvailla sun frendeille sitä, että sä et tiedä, minkälainen Jari oli. Mm. Sä et saa sille mitään kasvoja. Mm. Mä oon nyt antanut ne kasvot sille Jarille, tai mikä se ikinä sitten onkaan. Niin sä oot antanut ne kasvot, joo kyllä. Mä sanoin, että semmoinen niinku yhteinen vihan kohde silleen, että hei, se on niinku just niinku tollanen. No mut tuleeks niinku jengi silleen päin naamaa sanomaan sulle niitä asioita, mitä esimerkiksi keskustelupalstoilta voi lukea, että Elias on tommonen ja tämmönen, niin tuleeks se sanoa sulle päin naamaa sitä koskaan? Ihmiset ne on enemmän niinku kiinnostuneita, että ne lähestyy. No esimerkiksi silloin me tehtiin näitä BP-jaksoja Inesillä, niin silloin me oltiin siellä baari ihkussa, niin siellä tuli useita, koska siellä on ihmiset, jotka seuraa tosi TV tosi paljon. Joo. Niin he lähestyi ja he olivat sille ihan mielenkiinnostuneet, tuli ottaa selvää, niin kuin, että saakohan ne nyt puukosta vai mitä tässä tapahtuu, että tuijotaanko mä vaan ikävästi. Ne. Ja siinä sitten pienen keskustelun päätti se toteaa, että okei, että heillä on ollut vähän ehkä vääränlainen kuva. Että eihän tuossa mitään niinku käännetystyötä tehdä globaalisti. Ne. Mutta aika neutraalit ihmiset lähestyy. Joo. Et yksi mieshenkilö, tätä mä en ole koskaan kertonut julkisuuteen. No niin, nyt kerrat. Yes. Yksi mieshenkilö, mä kävin tästä on 2 vuotta aikaa. Ja tää on itse asiassa asia, minkä pelkästään minä ja Vilma tiedetään. Joo. Mutta mä menin postiin hakemaan pakettia. Mm. Muista vielä, se oli yksi kirja, minkä mä olin sattumoisin voittanut ostaa kisasta, minkä mä olin unohtanut, että mä olin osallistunut siihen. Joo. Olin sen paketin. Ja sitten tällainen ehkä 25-30-vuotias mun ikäinen kundi niin kävelee siinä kadulla ohi ja muista mitä se sanoi, mutta jotain niin kuin, että vittu mulkku, jotain tällaista. Sitten mä olin niin kuin, että anteeksi mitä? Ja sitten vaan kävelee ohi ja sitten mä huutelin vähän perään silleen, niin että hei, et tuu nyt niin kuin sanoa suoraan, jos on jotain niin, asiaa. Joo, sitten se tuli, niin kuin, tuli siihen ihan iholle ja jotain änkytty siinä edelleen, niin. Mutta ei, se ei mennyt niinku mihinkään.
Mutta se on niinku aina tämmöinen oikeasti negatiivinen hetki, mikä on ollut. Eli hän koki, että hänen täytyy nyt sanoa sinua mulkuksi, niin hänelle tuli parempi mieli. Näin siinä varmaan on sitten käynyt. Joo, ja sitten se oli vähän jännä, että se oli vielä kundi. Joo, joo. No ehkä hänellä oli ollut sitten huono aamu tai päivä tai ihan mitä vaan, mutta varmaan toivottavasti tuli sitten hyvä mieli, että oli sulle mulkut saanut sanottua. Se voi olla. Mutta sitten taas jos miettii niin kun etenkin pari vuotta sitten, mähän olen tosi paljon tehnyt festareilla töitä, just niin kun turvallisuudenkin parissa, niin siellä on tosi vaikea liikkua festarialueen läpi, kun jengi tulee luokse. Et senkin takia mäkin siirryin siellä turvallan tehtävissä tekemään niitä hommia enemmän sermien takana. Mitä mieltä sinä olitko? Sullahan oli siellä resortilla tämä Jonna. Oletteko te Jonnan kanssa vielä tekemisissä? Ei. Jonna olisi tehtävänsä hyvin. Joo. En voi kiistää. Sehän on sinkkujen tehtävä. Nimenomaan. Joo, ja siinä sitten, no aika lailla suoraan kun saatiin kuvaukset purkkiin, niin toki Instassa niin oli muutamia ihmisiä, kenen mä suoraan niin katkoin vaan välit. Että kun en mä koe semmoista, että ihmisiä olisi Suomessa niin, niin vähän, että hei mun on kaikkiin pakko pitää ihanat välit, mä olen kaikkien kaveri, en mä ole sellainen tyyppi. Mä viihdyn yksin kautta tosi pienessä porukassa. Mun perhepiiri kautta kaveripiiri on aika pieni, tai mä koen sen niin, vaikka mä hirveästi sosiaalisoinkin ihmisten kanssa, niin kyllähän kylmästi pystyn vaan sit niin kun, jos joku ihminen ei ole mukava tai, niin. tai asiallinen, niin... Niin, sorona ja sormi perseeseen niin. Ja heipparalla. Miksi se sormi on sieltä takana? En tiedä, se on varmaan mukava. Kadutko sitä, että lähditte tonne formaattiin mukaan silloin? Siis toi on silleen vaikea kysymys, koska musta tuntuu, että ton kysymyksen vastaus on vaihdellut. Vuosien, ja mikä se nyt tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä oon jopa ehkä sitä mieltä, että sen isossa kuvassa sen seuraukset on ollut positiivisia. Eli ensinnäkin se, että se on totta kai kasvattanut ihmisenä ihan hemmetisti. Tää on tätä perus. Joo, kyllä. Etsin uusia kokemuksia ja haluan kasvaa ihmisenä. Ihana sitten kikkustua olisi joskus maistella tätäkin reissua. Joo, kyllä mä oon sen ikäinen, että polvet alkaa nitisee. Siellä ollaan kohta. Mutta joo, siis ihan se, että se niin kun itse tutkiskelu, vaikka se nyt ei välttämättä ollut mun mielestä kovinkaan mukava lähtökohta tai mitä asiat on esitetty, mutta se on kuitenkin kasvattanut sietokyky on mennyt niin kuin ihan uudelle levelille ja myöskin sit niin kuin empatiakyky. Eli vähän se, että nyt jos miettii noita uusiakin kausia, mitä on tullut, niin jotain mä oon ihan niin kuin töiden puitteissa on tullut seurattua, mutta en mä viihteellä tai vapaa-aikana, en pysty kuluttaa temppareita. Ai et? En, koska siinä tulee liian paha mieli siitä. Ihan siis sama, kuka siellä on kameran toisella puolella, mutta siitä tulee liian paha mieli, että miten heidät esitetään. Koska musta tuntuu, että jokainen temppari-hahmo, ei ihminen, vaan hahmo, kuten meistä käytetään, kyllä. Niin on tosi yksulotteinen. Tai sitten siitä luodaan se, että meillä on tämä, se on niinku vihreätä salkuun, se on keltainen tuolla ja sitten se vaan tulee se transitio sinne. Joo. That's it. Niin, kyllä. Ja kuitenkin 3 viikkoa on hemmetin lyhyt aika. Mutta toisaalta siellä ollessa se on aika pitkä aika. Siellä se on pitkä aika. Se on oikeasti pitkä aika. 3 viikkoa totta. Tuntuu ikuisuudelta. Mutta lähtisitkö temppareihin esimerkiksi sinkkuna? Olisiko se sinun homma? Jos nyt kysytään, Elias, tuutko sinkuksi, niin lähtisitkö? Musta tuntuu, että mä olisin vähän niin kuin se, jos mä lähtisin sinkkuna, mä olisin vähän niin kuin Miina. Kaikki olisi vähän silleen, että mitä tuo vanhus tekee tuolla. No, mutta entähän sieltä ei Miinais ole vanhoja. No ei. Ei. Ja siis sehän on niin kuin ihan normaalia, että on parikymppisiä mimmejä ja tällainen 30-vuotias kundi, mutta mä jotenkin itse ehkä miellän pääasiassa, niin olen yleensä ollut itseni-ikäisten tai vanhempien naisten kanssa. Joo. Miten en mä niin kuin välttämättä ehkä. Lähtis. Niin siinä on vähän tietysti pelottaa se, että jos olisi silleen, että hei, se olisi ehkä niin kuin kiva kokea se tälleen, olisi varmasti rennompaa, niin siinä kuitenkin miettii, että miten tiukasti niin kuin tuotantoyhtiö tai media haluaa pitää sit tietysti imakosta kiinni, koska se on se, milloin niin kuin myyty mua ja ohjelmaa aikaisemmin eteenpäin, niin halutaanko sitä niin kuin paljastaa, että hei, tämä ei ehkä olekaan ihan paikkansa pitävää, koska se, niin, tietysti, se satu menettää sen hohdon siinä silloin. Totta, ja nythän jengi hirveästi, kun on tämä koronakaranteeni aika, niin nehän on alkanut katsomaan näitä 4-5-6-kausia sieltä, niin sen takia nyt on aika paljon sinunkin nimeä tuolla keskustelupalstoilla näkynyt. Kuulemma. Olen itsekin kyllä lukenut, että siellä on vähän jos jonkunnäköistä, mutta tuntuuko sulla siltä, että niin kuin, minkä takia näitä nyt enää pitää? Tai niin kuin, että ahdistaako sinua se, että ihmiset on alkanut katsoa sitä uudestaan?
on aina se vähän ahdistaa, jos ihmiset katsoo jotain, mitä mä oon 2,5 vuotta sitten kännistötöillyt vahvan ohjauksen alla. Mutta niin. Sitten taas niin kun, mitä etua se tuo mulle, että mä ajattelen asiasta, niin. Miten se hyödyttää mua, että mä oon silleen, että onpa ikävää, mä jään tähän mulle vaan masennukseen. Ja sitä paitsi, minkä takia niiden ihmisten mielipiteellä olisi mitään merkitystä. No niin, toi on kyllä totta. Niin. Mutta sä oot varmaan myös seurannut nyt kuitenkin viihdeuutisia kaikkea tällaista, ja sä oot nähnyt näitä Temptation Island-uutisia sieltä, ootko? Siis jonkin verran, mutta joo. Mä oon sinne tylsä ihminen, että mä seuraan suomalaisia medioita tosi vähän. Ai, katohan. Mutta työn puolesta. Niin, nimenomaan. Niin. Kun mä tiedän itsekin, että se työn puolesta niitä seurailet. No mitä mieltä sä oot nyt ollut näistä otsikoista esimerkiksi siitä, että Karime joskus käväsi vuorokauden tuolla Thaimaassa ja tuli takaisin? No siis mehän oltiin 13. päivä joulukuuta Karimia Joskun kanssa Haluatko miljonääriksi -ohjelman kuvauksissa. Joo. Joten sit kun he sinne meni, mä tiesin, että he ei ole siellä kauan ollut, koska he oli kuitenkin just tullut Suomeen niin. Jostain, mistä he kertoneet, missä he on käynyt. Niin, kyllä. Niin. Mutta siis mun mielestä tosi tylsää, et koska kyllä mä jotenkin näen, että temppareista saa enemmän irti, jos siellä on se 4 täyttä pariskuntaa. Niin, kyllä. Varsinkin siis tämmöinen, joka niinku oikeasti puhuttaa. Et kyllä mä näen, että Karime Josku olisi ollut erittäin hyvä pariskunta pitää siellä loppuun saakka. Oi, se täytyy ajatella sillä tavalla, että kun ihmiset, että noi on just tollasia, että ja näin, niin pakkohan siellä on olla joku semmoinen pariskunta, joka tekee jotain, että se puhuttaa. Koska niin. Jos siellä kaikki käyttäytyisi hyvin ja muuta, niin kuka sitä jaksaisi katsoa? Ei, ja siis mun mielestä on semmoisia niin kuin, no. Mä en tiedä aitoja ihmisiä, mutta aidosti sellaisia tyyppejä, ketkä ehkä niin kuin soveltuu jopa tällaiseen B- tai C-luokan julkisuuteen. Mm. Että niin kuin he haluaa olla siellä ja heistä niin kuin saa jopa irti materiaalia. Et mun mielestä silleen, ehkä vähän tylsä ilman heitä. Mitä jos ajatellaan, että temppareita tehtäisiin 10 kauteen saakka ja seuraava kausi kuvattaisiin Suomessa? Niin, mitä mieltä sinä olet tuosta, että se niin kuin ajatus, että lähdetään houkutusten saarelle ihanaan trooppiseen ilmastoon ja siellä dokaillaan ja vietetään auringonlaskua ja mitä liian kaikkea, niin mitä mieltä sä oot siitä, että ne tehtäisiin Suomessa? Siis mun mielestä voisi uudistaa kaavaa ihan kivasti. Niinkö? Koska se, jos me ollaan Suomessa niin kuin sen yhden jakson, eli 8 kaus, ja sitten meillä on nämä 9 ja 10 jäljellä, niin kyllä se on heti silleen, että olipa, niin kuin, olipa kiva, kun ollaan niin kuin uudessa paikassa, sitten taas niin kuin onpa kiva palata taas vanhaan. Niin. Että se kyllä se niin kuin refressaa sitä. Mutta sitten kun paljon puhutaan myös sitä, että kuka tonne edes lähtee, jos se kuvataan Suomessa, koska jengi niin kuin on lähtenyt tonne tosi useasti myös sillä, että saat ilmaisen ulkomaanmatkan. No joo, mutta sitten taas katsoo se, että kuinka moni, no mun mielestä hyvä esimerkki tältä kaudelta, Miro, IG-Miisu tai Tube-Miisu, mikä onkaan, niin on ainakin mun nähdäkseni aika selkeästi tehnyt suunnitelmaa etukäteen. En tiedä, onko ennen ohjelman kuvauksia, mutta ainakin sen jälkeen, kun on ehkä vähän tötöillyt Valton kanssa siellä, että miten hän käyttää sen kaiken näkyvyyden hyväksi siellä. Sehän on tosi elävä ja iloinen persona ja siis tosi mukava tyyppi livenä. Mutta kyllä mä näen, että se julkisuusarvo, koska sillä on rahallista arvoa etenkin nykyään. Ja miten helposti jengi tarttuu siihen. Ihan sama, mitä sä teet siellä, niin jengi lähtee seuraa sun tekemisiä. Niin, mutta just puhuttiin tästäkin pari päivästä, että tämähän on niin kuin sillä, että mikä siinä on, että naisia aletaan seuraamaan paljon enemmän kuin sitten taas siellä olleita miehiä? Mitä sä luulet, mikä siinä on syy? Samaistuttavuus. Samaistuttavuus. Totta, jos naiset seuraa tätä sarjaa enemmän. Niin. Musta tuntuu, että harva niin kuin 15-20-vuotias naishenkilö, joka on varmaan sitä ydinkohderyhmää temppareille, jotka on niin kuin fanaattisimpia sen kanssa, niin harva kokee tämmöistä 30-100 kilosta äijänkäppyrää kauhean samaistuttavana. Niin, totta, joo. Niin. Enpä ajatellutkaan noin. No mikä, jos katsotaan tämän vuoden pariskuntia näitä naispuolisia, niin kuka heistä eniten sinun mieleen? Minun mieleeni. Joo, no Emilian kanssa me ollaan käyty treffeillä. Joo, me käytiin potkunyrkkeilemässä. Ja siinä nyt ei ihan kohdannut sitä aallon pituus. Ai. Noin niin kuin olkapäiden yläpuolella. Niin. Ja vaikka alapuolella kylläkin. Miten se nyt nätisti ilmaisee? No vaikka esim. Noin. Näillä mennään. Joo. Kuuluisat arviot. Niin, kyllä. Kivat etureidet ja silleen. Kyllä. Joo. No mitäs nämä muut sitten? Musta tuntuu, että sitten Mattu, vaikka hän nätti onkin, niin on ehkä vähän turhan nuori. Et niin. Siinä tulee sitten just niin se. Mattuhan on 22, olisiko ollut muistaakseni. Niin. En mä mieti sitä ikää niin paljon, että niin kuin numerona vaan ihan just sinä, että koska Mattu on tosi niin kuin nuorekas tyyppi. Kyllä. Siis upea, varmasti hauska, mutta
ei ehkä sellaista seuraa, mistä mä nauttisin niin tosi pitkään tai yhtä yötä pidemmälle. Ne. Oi. Okei. Joo. Et ehkä se Miisu sitten olisi. Miisu olisi teikäläisen niin mieleen. Tosin sitten taas kun tehtiin sit niinku haastiksi hänen kanssaan, niin mä en tiedä miten. Mä tykkään, että ihmiset pitää katsekontaktia, niin mä en sit tiedä, kun hän on tosi eläväinen, että niin meneekö se sitten niinku ohi siinä. Mutta siis niin Miisu varastaa salailua. Mäkin olen joskus tehnyt sitä, en nyt vähän aikaa. Alkaa kuihtua pikkuhiljaa. No mitä jos sinut iskettäisiin nyt sinne varattuna miehenä ja siellä olisi nämä sinkkumit, mitkä siellä on, niin uskoksi, että sieltä löytyisi sulle houkutus? No on siellä Miina. Miina? Samanikäinen mun kanssa. Niin, Miinako olisi nyt sitten sinun houkutus? Mä en oikein, niin. Se on vähän, että lähtisikö sieltä hakea sitten semmoista niinku pidempää juttua vai jotain niinku lyhkäsempää kivaa. Niin. Niin, siinä vähän riippuu se, että miten se ajatet. Okei, no tässä nyt niin pitää se sanoa huomiona, että mä aikaisemminkin sanoin, että mä en ihan hirveästi ole kattonut. Mä oon seurannut pikkasen otsikoita. Niin, kyllä. Niin paha sitten sanoa enempää luonteen piirteestä tai kenestäkin on siellä luotu. No siellä kuitenkin tiedät, että ketä siellä on pariskuntana tällä hetkellä. Kyllä. No mitä sä uskot, jos käydään läpi, että ketkä sieltä lähtee yhdessä? Nyt kun sulla on kokemus tuosta niin kuin varattuna siellä olemisesta, niin mites käy Japen ja Mattu? Voisin jopa kuvitella, että Jape ja Mattu lähtee sieltä yhdessä. Niinkö? Että on ehkä sen verran niin kuin molemmat on jossain määrin ehkä äkkipikaisia kautta vähän semmoisia, että puhuu ohi suunsa, elää aika paljon siinä mukana. Mutta sitten tietysti kun otetaan se molempien iltanuotio-klippien editointi pois välistä, niin he pääsee oikeasti yhdessä juttelemaan, niin he voisivat ehkä antaakin toisilleen anteeksi lähteä sitten eteenpäin, koska sehän on just se, että et kun sä oot vaan vihainen toiseen, mutta sä et pääse selvittää sitä asiaa, sä saat yhtä puhelinsoittoa toiselle. Kyllä. Ja sit sä joudut vaan itseksesi siellä miettimään. Niin, no miten sitten Vallu ja Eppu? No hehän on ollut 2 vuotta on-offia jo niin aika lailla. Mä alun perin vähän ihmettelin sitä meidän kauden jälkeen, että heistä tuli pari. Mun mielestä oli vähän semmoinen niinku molemmat oli sinkkuina. Outo matchi. Silloin. Mutta toisaalta rakkaus alkoi niin yhdistää kivasti. Niin, kyllä. Ja hämärtää sitten ehkä todellisuutta. kyllä, totta tuokin. Niin, että riippuu sitten jatkuuko se alkoholin käytö täällä Suomen puolella. Niin kyllä mä näen ihan siinä potentiaalia. No mites Mira ja Valto sitten? Hehän on sitten ehkä vähän enemmän tosikkopari. Joo. Mä en oikeasti hirveästi tykkää, että nyt on maalailtu Miraa ja Markusta yhteen, että Markus ymmärtää Miraa ja muuta. He on tässä niin kuin ehkä pari viikkoa ollut niin, kyllä saman katon alla. Niin. Ja mitäs Valton kanssa, heillä on vähän pidempi suhde. Niin, eikö heillä ole kaikista pisin suhde tuossa niin kuin koppoossa? Mitä Et kyllä siinä on, vaikka he ulospäin on ehkä tosi erilainen anti, niin silti se, että Valto on se rauhallinen järkele siinä, joka sitten ehkä tasapainottaa ylipiirteitä ja poreilevaa Miisoa, niin en mä näe, että siinä on mitään mismatchia. Mutta sitten taas se, että jos siellä on vähän tötöyty liikaa, niin tämmöinen vakaa järkälle, niin voi sitten päättää, että hän haluaa tukea jotain toista. Niin, no toi on kyllä. Elikkä sinä uskot, että hän lähtee erikseen? Kyllä mä vähän pelkään näin. Kyllä. Jos ei ohjelmassa, niin sitten ehkä pidemmän päälle. Niin, että sitten kun Suomeen on päästy ja näin. Mutta en mä usko, että se on mikään semmoinen niin kuin pitch lab sormukset nuotioon tyylinen, vaan no ei varmasti ole. Sieltä lähdetään ihan keskustelemaan ja ehkä vaan todetaan, että ei sitten ehkä kuitenkaan ole ollut niin se oikein. Se, joo, kyllä. Niin, no, mitäs minkälaiselle ihmiselle sinä suosittelet tätä ohjelmaa mukaan lähtemistä? Ensimmäinen asia on huomion kipeä, totta kai. Ai meinaatko te kaikki, jotka sinne lähtee huomioon kipeä? No mie kyllä on aika huomioon kipeä. Ei siis, kukaan ei hae tommoseen TV-ohjelmaan varsinkin tietää, minkälainen maine sillä on, ellei ole huomioon kipeä. Niin. Jossain no näin. Mitä jos on näin? No ei mie kyllä huomioon takia, että vaan niinku kokemukseen. Niin testataan vähän parisuhdetta. Niin, parisuhteen testailla kokemusta ja ilmanen lomaamatka. Se on helpompi myydä se tarina normaali katsojalle kuin se, että joo, mä lähden hakemaan IG-seuraajia. Ja joo, mä lähden hakemaan huomioon. Joo. Niin. Ei kukaan ei halua kuulla sitä, se ei ole romanttinen tarina. Ei olekaan. Niin, mutta ei se olekaan on romanttinen tarina, että aah, teillä on parisuudet, teillä on vähän ongelmia, te olette vähän testaa sitä. Niin. Mutta mun mielestä on toisaalta sitten taas kiva, että ihmisten medialukutaito on mennyt eteenpäin. Ihmiset kyllä enemmän näkee sitä just niin kuin rehellisempänä, mitä se oikeasti on. Eli sinne mennään sekoilemaan, pitää hauskaa hakea se tietty näkyvyys, jolla sitten saadaan ehkä nostettaa, luodaan se ura, myydään omia kuvia nettikasinolle tai minne tahansa. Niin, ihan minne vaan. Mutta siis sitäkin on paljon siis sitä, että niin kun siellä on se 12 sinkkunaista tai sinkkumiestä, mutta sitten niistä aina se muutama esimerkiksi jää vaan ihmisten muistiin. Ja sitten muutama on siellä, että niitä ei kukaan edes muista. Et niin miten sä selität sitten heidän kohtelon siinä, että he on lähtenyt hakemaan huomiota? Ei onnistunut siinä. Et hehän saa sieltä toki ilmaisen loman,
ei mitään rahallista korvausta. Tietysti riippuu vähän sinkusta, jotkut saa, jotkut ei. Mm. Mutta heillä on ollut ehkä hauskaa. Ja ei se, vaikka se kameroihin näyttää siltä, että jotkut siellä on tosi yksin, ei tee yhtään mitään. Ei se sitä niin välttämättä tarkoita. Ei se pidä paikkaansa. Ei pidäkään. Niin. Kun ihmiset ei muista sitä esimerkiksi, että siellähän ollaan niin kuin 24/7. Niin, eihän me lähdetä sieltä mihinkään pois. Sulla on vaille 30 henkeä alussa. Joo. Ja yhdestä päivästä tulee yksi jakso. Mm. Yksi jakso on 43 minuuttia, kaupallinen tunti. Niin. Aika lailla. 43 minuuttia vaille 30 henkeä, se on niin kuin vähän reilu minuutti per naama. Mm. Se ihan kauheasti on miettiä, kuitenkin parit saa tietysti suurimman niin, osan ulkuajasta. Niin totta kai, koska niin. Hehän siellä pääosassa on. Ja niin kuin sekin, että meilläkin silloin meidän kaudella niin se porukat alkoi jakautua kahtia niin kuin sinkkujenkin puolella. Tuli niin kuin yhtenäistä kränää siellä ja muuta, niin kun se ei kuulu ohjelman formaattiin, niin sitähän ei haluta näyttää. Et ei tietenkään. Peli vihellettiin poikki, sieltä tuli tuotannon kaverit, tuli paikan päälle kesken bileiden, niin kuin, että kamerat ei käy. Nyt puhutaan tästä, teidän pitää käyttäytyä näin. Tämä on se ohjelman formaatti, te ette enää puhu tästä, te ette enää toimi näin. Oikeesti? Joo. Ai teillä kävi tolleen? Joo. Wow. Joo, siis mä tiedän, onko teillä ollut, mutta meillähän oli se, mitä me niinku naurettiinkin jossain vaiheessa. Että tuli siis ihan suoraan niinku nämä haastattelijat, niin nehän on silleen, että hei, kysy näin. Tai sitten tulee sitä, niinku, että katsotaan kameroista, että okei, toi kundi tai mimmi on tuolla. Ja nyt me halutaan oikein parittaa se tälle sinkulle, niin sitten muut sinkut kerätään vähän kasaan ja käydään sanomaan, tuonnollakaan sanoa tälle yhdelle sinkulle, että hei, meepä tonne, tee sen kanssa jotain. Tollehän, eikö teillä ohjautu muuten noin? Okei. Okay. Wow, tämä oli mulle ihan uusi juttu, minä en ole kuullut tällaisesta aikaisemmin. Joo, meillä on sitten aika hurjaa. Mutta se voi olla, että kun se on kuitenkin ollut niinku alku, tai sillä että niinku niin. Neloskausi. Sitä ennen on ollut muutama kausi, milloin niinku on harjoiteltu vähän tekemään tätä ja niinku näin. Et teidän kausi taisi olla ensimmäinen semmoinen, niinku vähän niinku, tiedätkö, että ei enää harjoitella. Joo, ja sitten siinä oli tietysti se, että siinä oli jotain asioita, mitä ehkä haluttiin pitää sit niinku salassa, että jouduttiin kontrolloimaan enemmän sitä, että miltä se näyttää ulospäin. Niin. Mutta kyllä siellä oli ihan suoraan sitä, että varsinkin iltanuotion jälkeen, kun istuttiin yhdessä, niin jos ei siinä kuulut tullut oikeita kysymyksiä, niin sitten on silleen, että hei, kysy näin, niin kuin sanasta sanaan. Ja sitten jossain kohtaa, kun ne kysymykset oli niin naurettavia, niin ei niihin pystynyt vastaamaan, vaan naurettiin yhdessä ja sitä ei sitten näytetty koskaan tietenkään. Ei tietenkään. Niin. Joo, siis kyllähän meidänkin kaudella oli sitä, että siellä tuli sinkkujen kesken riitaa. Mm. Mutta se on varmaan aika raskasta niin kuin teille varatuille, tai niin kuin sekin olet varattuna siellä ollut, niin kuunnella jotenkin mimmien kipinää siellä niihin. Joo, että no meidän kaudellaan se tuli enemmän siitä, että mulla ja Bile-Danilla tuli sitten kärhämään jo ennen kauden alkua, koska mä en siedä yhtään semmoista, että yritetään kontrolloida koko porukkaa. Okei, okay, joo. On selkeä suunnitelma siihen niin kuin managerin kanssa sovittuna, että miten he pyöräyttää sen kauden läpi ja he halusivat pitää sen. Okei, okay. Niin, okei. Niin. Sitten kun mä en ihan niin kuin istu siihen muottiin niin. Vilman kanssa, niin siitä tuli sitten jo. Ennen kuin kuvaukset alkoi, niin tuli sitten kärhämään. Että. Ihana, kun sinä tulit tänne juoruille minun kanssa kertoa kaiken tällaisia juttuja. Näistäkin on puhuttu aikaisemmin, mutta se mikä mulla on niin kuin tosi pistävästi jäänyt mieleen, että me istuttiin sen koko porukalla iltaa, ja sitten lähdettiin ottaa vähän shotteja. Mä en ole mikään ihan hirveän fani tuohon niin kuin alkoholin suurkuluttamiseen. Mm-hmm. Normaalielämässä mä juon sen pullon viiniä ehkä kahteen viikkoon suunnilleen. Okei, no se on kyllä aika vähän sitten, että jos vertaa esimerkiksi meikäläisellä, saattaa mennä 2 pulloa viiniä perjantai-illan aikana, mutta se on hyvä, että sitä... Mä käytän mun ikätekosyynä. Niin, mutta ethän siellä minua hirveästi vanhempi ole. No ei, mutta mä leikin, että mä oon vanhempi. Mikä ikäinen sinä edes oot? 30, kohta 31. Etkä ole! Ethän sinä ole! Ootko? Joo. Eli sä oot mikä vuonna sä oot syntynyt? Kultainen 80-luku, 89. Et ole! Siis mä luulen, että sä oot 94. Hei, ihan oikeasti! Mä luulen, että sä oot minua vuoden vanhempi! Hei, apua! Ei sillä, että sä oot vanha! Mut 31! Okei, wow! Heti mä oon vähän kauemmas. Mut siis mä oon nyt shokissa. Siis mä oon niinku yllättynyt. Mun yllättynyt. Ei se on kato, mä just ihan sua varten ajoin parran tänään. Ei, niin ihanaa. Mut mehän nähdään täällä aika useasti täällä pyöriskelemässä, niin kuitenkin tätä päivää varten. Ihanaa, että sä oot ajanut parran ja kaiken. Hei, kiitos, kun tulit tänne höpöttelemään minun kanssa paskaa. Hei, totta kai.
Tämä meni tosi nopeasti. No tämä meni. Me lähdetään nyt jatkaan, tai siis viikonlopun viettoon. Ja ei muuta kuin korkit auki, kaverit, se on perjantai. Pitäkää turvaväliä, peskää käsiä. Me lähdetään nyt juhlimaan viikonloppua. Lähdetään. Moikka.